Kolmas erä ottelusta Montreal Canadiens ottava Senators käynnistyy vieraiden ylivoimalla. Greg Darby istuu jäähyllä minuutin ja 23 sekuntia. Tästä tilanteesta kuitenkin Canadiens selviää. Senators on siis voittanut 5 peliä peräkkäin ja yrittää nyt tehdä seuran uutta ennätystä, mutta siihen sillä on matkaa, sillä Montreal tappelee nyt kynsin hampain tämän ottelun voitosta. Ylivoimapeli kuitenkin rullaa. Wade Redden ampuu hanakasti ja hän on tehnyt sitä läpi ottelun. Tämä oli hänen 5. laukauksensa jo tänään. Koivu on ampunut kerran ja osumaprosentti tasa 100. Toisessa erässä Koivu luisteli jäällä lähes 10 minuuttia. Ja näin Alfredsson jättää kiekon Yashinille. Uudelleen Aleksei Yashin, mutta Yashin menettää kiekon ja näin joutuu Senators hakemaan vauhtia keskialueelta. Jason York lyö kiekon päätyyn. Alfredsson ja Yashin vetää miinuskulmasta kiekon luukulle. Ja Theodore on edelleenkin maalillaan, vaikka poistui toisen erän jälkeen kovasti jalkaansa ontuen jäältä. Joukkueen toinen maalivahti Matthew Garon on ruukivahti, joka teki NHL-debyttinsä marraskuussa Atlantassa 6-0 voitto-ottelussa, eli pelasi heti ensimmäisessä pelissään komeasti 0 matsin. Ja Garonin torjuntaprosentti on hyvä, se on yli 90 ja 2,18 päästettyä maalia ottelua kohti. Garon on pelannut 8 peliä ja niistä peräti 2-0 matsia. Mutta Ottavan ylivoimapeli jatkuu. Jälleen Theodore kiekon tiellä. Ensimmäisen 2 erän aikana Theodore on 17 kertaa ehtinyt torjumaan, Lalimin torjunnat 9. Ja toisen erän maali Saku Koivuajassa 36-22, 2-0 Brisbois ja Linden maalin syöttäjinä. Lindenin paluu jäille on ollut loistava. Eilen 0+2, tänään 1+1. Hän on ollut todellinen Canadiensin herättäjä. Eilen Montreal otti iltapäiväottelu, kuten tämäkin Super Bowl viikonloppuna 4-2 voittoon Washingtonista. Se oli ensimmäinen 5 vuoteen Montrealissa. Siinä ampuu Hossa, jonka heräämistä tässä on pari erää odoteltu. Ilmeisesti tänään saadaan odottaa turhaan. Koivu pitää kiekkoa, veto ränniin perään. Petrov, Brisbois. Koivu putkahtaa maalin takaa kulmaan, mutta näin Jason York avaa Ottavan hyökkäyksen vetämällä kiekon suoraan päätyyn. Sheldon Surrey on hakemassa kiekkoa. Siinä Sheldon Surrey, 24-vuotias, yli 1,90 m puolustaja, joka tuli viime keväänä New Jerseystä, jonne matkasi Vladimir Malahko. Voittomaalin tekijä eilisessä Washington-ottelussa. Ensi viikolla siis viikon kuluttua All-Star-ottelu ja se on nähtävissä myös Neloselta. Ruotsalaisia mukana 6, venäläisiä 5, tsekkejä 4, suomalaisia 2. Janne Niinimaa ja Teppo Numminen ovat mukana. Ja mukana lähetyksessä myös Ottava mies eli Jarmo Kekäläinen. Markov lyö kiekon Ottavan päätyyn. Sinne luistelee hitaasti Wade Redden. Ja vaihdetaan jälleen päätyä. Tässä toisesta erästä huippuhetki eli ylivoimamaali. Linden tarjoilee ja Koivu viimeistelee. Koivu johtaa joukkoaan komeasti. Viime kaudellahan Montreal Canadiens nousi aivan kalkkiviivoilla loukkaantumisista huolimatta pisteen päähän playoffista. Kevät oli joukkueelle erinomaista aikaa.
kukaan ei enää uskonut Montrealiin, mutta joukkue taisteli kerrassaan hienosti ja nousi hyvin lähelle playoff-paikkaa, mutta kahtena viime keväänä Montreal on jäänyt ilman pudotuspelipaikkaa. Knighty siniviivalla hukkaa kuitenkin kiekon. Knighty lähettää kiekon eteenpäin. Mike Fisher kuittaisi sen päätyyn ja siellä on Martin Havlat, jonka nopeutta ollaan saatu ihalla muutaman kerran tänään. Brisbois ottaa kiekon. Brisbois on pelaaja, joka on saanut kuunnella paljon erinäköistä arvostelua viimeisten vuosien aikana. Hän on saanut muutaman sangollisen ylleen, vaikka varmaan on, että yhden miehen touhuista menestymättömyys ei ole kiinni. Yashin Kekkonen kiekon perään, mutta hyvin pystyy nyt Montreal rikkomaan ottavan pelin ja pitkästä aikaa Montreal tulee hyökkäykseen. Toisessa erässä Lind pelasi hiukan enemmän kuin ensimmäisessä erässä. Hän on yhteensä pelannut kahdessa ensimmäisessä erässä 5 minuuttia ja nyt on tulossa rangaistus. Siinä huidotaan Chad Gilger pelikyvyttömäksi ja jäähylle lähtee Jason York. Ja Gilger lähtee puolestaan paikkaatavaksi ja näitä ei Montreal enää kestä. Tässä nähdään Jason York hakkuu hommissa, todella ruman näköistä huitomista. Jason Yorkille 2 minuutin rangaistus. Hänellä on 50 minuuttia koossa. 43-54. Ja tämän näköisen lyönneillä saadaan kyllä sormia poikki. Jason York 2 minuuttia ja huitominen. Jason York järjestää nyt Canadiensille mahdollisuuden ratkaista ottelun. Ylivoimapelissä joukkue on tehnyt 1 maalin, se oli Koivun osuma, laukauksia ylivoiman aikana. Tähän mennessä ylivoimien aikana on tullut 4. Tärkeä mies, eli ylivoimastakin tärkeä mies Gilger sivussa ja Koivu odottelee kiekkoa, sen ottaa Trevor Linden, Erik Weinrich. Weinrich tuttu mies USA-maajoukkueesta monien MM-kisojen aikana ja sinne menee Brisbois upottaa 3-0. Eipä siihen paljon tarvittu, maali on Brisboisin kauden 9. osuma 3-0 ja nyt on Molson Centerissä hauskaa. Näillä miehillä ei ole hauskaa. Lalim ja Martin katselevat tilannetta. Kulmassa 3 Canadiens-pelaajaa, joista 2 peräti polvillaan. Koivu pyörii siinä lähistöllä. Ja Linden pistää kiekon liikkeelle ja näin pääsee Brisbois pystyttämään Petrovon luukulla. Linden uudelleen ja Brisbois ja pam! 3-0. Kauniisti kiekko liikkuu ja jo 3. tehopiste tänä iltana Trevor Lindenille. Hän on joukkueen ykkösankari kiistatta. Brisbois tekee komean maalin ja maali on hänen 9. osumansa. 44-16. Toinen ylivoimamaali ja Jason Yorkin piikkiin menee paljon tästä maalista. Brisbois, Trevor Linden tänään 1+2. Pikkuhiljaa alkaa tuntua siltä, että mikään ei pelasta enää Ottavaa tänään. Viimeksi se nousi edellisessä ottelussa vastaavanlaisesta tilanteesta vielä voittoon, mutta nyt alkaa aika tehdä työtä Canadiensin puolesta. Ottavan on lisättävä vauhtia, pystyykö se siihen? Sen aika näyttää. 44-16, Patrice Brisbois ja numerot 3-0 Lindenin syötöstä. Brisboisin plus-miinustilasto näyttää kyllä kovin kalpealta. -15 on hänen saldonsa. Vielä rumempi se on Koivun laiturilla Petrovilla -18.
York avaa tämän hyökkäyksen. Hossa, paljon viime aikoina kehuja saanut. Marian Hossa on tänään ollut varsin vaisu. Jason York. Veto päätyyn, jonne luistelee mailla pystyssä. Saslivi. Hossa on myöskin paikalla ja kiekko jälleen Sasliville. Jason York. Radek Bonk. Hossa huilaa kulmassa ja Montreal johtaa edelleenkin. 3-0 ovat numerot. Jaksaako Canadiensin kokematon joukkue taistella tässä tilanteessa viimeiset minuutitkin hyvin liikkuvan? Siinä Saku Koivu huudattaa yleisöä hyvin liikkuvan Senatorsin kanssa. Koivun komeat kiemurat ja sen jälkeen on vauhdissa jo Petrov. Gilgerin jälleen pelissä mukana. Loukkaantuminen ei ollut sen vakavampaa. Hyvä tietysti näin. Koivu ottaa kiekon maalin takana ja nyt alkaa peli pyöriä. Koivu rohkeasti kääntää siinä backhandilta kiekon maalille ja Lalim koppaa kiekon. Näin on Chad Gilger palannut ruotuun. Hän on hyvä lisää Montrealin hiukan kevyehköön hyökkäyskalustoon. Siinä maalintekijä Patrice Brisebois täytti eilen 30 ja on tänään saanut pari pinnaa lisää maali ja maalisyöttö. Menossa jo 10 NHL ja Montreal kausi, hän kuuluu kalustoon. Brisebois aloitti kauden komeasti tekemällä yhden ottelun pisteennätyksensä Edmontonia vastaan. 1+3 oli silloin saldo. Tässä Briseboisin komea veto. Se yllättää Lalimin täydellisesti. Lalimen edessä on sopivasti liikettä ja kiekko uppoaa sisään. Tässä Stanley Cup-voittaja vuodelta 1993. Patrice Brisebois. Maalintekijältä hän ei tällä hetkellä oikein näytä. Irvistelee siinä tuskissaan. Jonkinmoinen tälli on johonkin tullut, mutta fysioterapeutti on valmis hoitelemaan Briseboisin jälleen pelikuntoon. Tässä vielä kaunista kiekon siirtelyä. Trevor Linden kiepauttaa komeasti taaksepäin ja Brisebois lataa suoraan syötöstä. Numerot 3-0 kotijoukkue Canadiensille. Petrov ja tämän lyönti Lalimin maalin taitse. Nyt tulee Yashin. Kestääkö Yashinin pisteputki vielä tänäänkin? 10 peräkkäistä pistepeliä. Koivu tekee jälleen rajusti töitä. Mutta niin tekee myöskin Marian Hossa ja Jose Theodore pelaa komeasti. Siinä Jacques Martin, joka on All-Star-ottelun maailmanjoukkueen valmentaja. Siinä taas Rogan Nilsson, joukkueen apuvalmentaja, joka on kokenut kovia viime aikoina. Hän taistelee syöpää vastaan. Jacques Martin nimettiin myöskin Kanadan vuoden 2002 olympiajoukkueen apuvalmentajaksi. Päävalmentajana on Toronto Pat Quinn ja apuvalmentajana Ken Hitchcock, Wayne Fleming ja Jacques Martin. Theodore on kärppänä heti reboundissa kiinni. Herkkupaloja hyökkäjille ei tarjoilla ja Theodore on pelannut 100% ottelun.
1-0 peli hänellä tähän mennessä tämän kauden aikana. Nyt on vajaa 13 minuuttia peliaikaa jäljellä ja vielä 0 pitää. Maali per erä, se on ollut tahti tähän mennessä. Linden 1-0, Koivu 2-0, Brisbois 3-0. Ja 2 viimeistä osumaa, ne ovat tulleet ylivoimalla. Mike Fisher häviää tämän aloituksen ja niin tullaan jälleen täydellä höyryllä Lalimen maali taakse. Juha Lind kiekon karvaajana ja Lindin porukka saa kiekon aina Lalimelle saakka. Lindin kanssa jäällä Matt Higgins ja Aaron Asham. Viikon kuluttua siis NHL:n All-Star-ottelu. Nähtävissä myöskin 4. Mutta tämä viikonloppu on Pohjois-Amerikassa Super Bowl viikonloppu. Tampassa pelataan Baltimore Ravens ja New York Giants ottelu, jonne päähuomio tietysti keskittyy. Tässä ottelussa Senatorsien taka-ajon pitäisi alkaa pian, jos se ylipäätään aikoo vielä tänään pisteistä taistella. Montreal on pelannut toistaiseksi hyvän ottelun. Trevor Linden 1+2 on hänen saldonsa, syöttö taaksepäin, Linden saa kiekon uudelleen. Poliin ei saa kiekkoa kyytiin. Emonsilta poikittaa syöttö ja nyt on vaikeuksissa. Terror siinä yrittää ovelaasti Saslevi pistää kiekkoa oikeastaan Ahteri maaliin päin sisään, mutta ei saa kuitenkaan hoidettua touhua loppuun saakka ja uusi yritys lähtee, mutta se tyrehtyy jo keskialueelle ja näin peli jälleen poikki. Siinä Peter Saslevi, 21-vuotias laitahyökkääjä, vuoden 1999 nuorten maailmanmestari. Theodorin maalin suulla kiekko on pyörinyt muutaman otteeseen hyvinkin lähellä maaliviivaa, mutta aina on apu tullut viime hetkellä. Kilger taklaa rajusti Phillipsia ja sen jälkeen on Lalim hommissa. Vielä ei taida Patrick Lalimin uutta voittoennätystä syntyä. 21 voittoa tähän mennessä, se on hänen entinen ennätyksensä Pittsburghista. Nyt olisi tämän verran voittoja koossa, mutta tänään voitto tuntuu olevan todella kiven takana. Phillips ottaa kiekon. McEachern kiihdyttää vieressä Andreas Dacker. Jason York. Ja Yorkin avaus menee päätyyn saakka. Siellä on ensimmäinen 3. maalintekijä Brisbois. Petrov menettää kiekon. Dacker. Kovaa hosumista. Brisbois yrittää rauhoittaa peliä. Poikittais syöttö omalla puolustusalueella. Se menee onnekkaasti Kilgerille. Kilger puolestaan jatkaa kiekon Koivulle, joka antaa sen vielä kerran alaspäin. Mitään kiirettä Montrealilla ei ole. Se pelaa nyt varman päälle ja siirto päätyy. Pitkä kiekko, kun Jamie Rivers koskee limppuun. Ja 48-vuotias valmentaja Jacques Martin on sotkenut nyt ketjujaan ja yrittää saada näin lisää eloa joukkueen hyökkäykseen.
Mutta kovin valmista ei tunnu syntyvän. Havlat ja Alfredsson maalin taakse kiekon perään. Sinne pahtaa myöskin Mike Fisher. Naidi. Ja Canadiens tulee jälleen. Maalin taakse Higgins. Higgins pitää edelleen kiekkoa ja nyt tulee Lind hyvin luukulle. Syöttö kuitenkin blokataan viime hetkellä siinä. Hyvä yritys Lindin triolta. Juha Lind 47, Matt Higgins 46 ja Aaron Asham numero 45. 9.34 peliaikaa jäljellä, numerot 3-0. Näiden molempien joukkueiden seuraavat ottelut ovat vieraspelejä. Ottava jatkaa Washingtonissa ja Detroitissa seuraavat pelinsä. Montreal kohtaa vieraissa ensiksi Rangersin ja sen jälkeen Bostonin. Mutta tämä viikonloppu on ollut Montrealilla hyvä, vaikka tässä ei vielä ehkä Marian Hossa ja kumppanit ole viimeistä sanaansa sanoneet. 3-0 numerot ja vajaa 10 minuuttia peliaikaa jäljellä. Montrealin konsepti on pysynyt hyvin kasassa. Ja Vidaa lyö kiekon, Valinen päätyy nastiin. Ja nyt tarjotaan vielä paikkaa. Mutta Valin pitää kuitenkin eturessun kiinni. Näin tulee Havlat. Liukuu hyvin maalille, Alfredsson pääsee yrittämään, mutta Theodore on jälleen välissä. Alkaa Alfredssonkin käydä kuumana, Weinrich. Häneltä kiekko Chris Phillipsille, Jason York ylittää keskialueen, jätky Alfredssonille. Alfredssonilta erinomaisesti Phillipsille, Phillips ampuu. Alfredsson itse kiekon perään, Brisebois on ensimmäisenä paikalla, mutta nyt on hyvä liike. Senatorsilla päällä, Petrov siirtää kiekon Koivulle, Koivu jatkaa nopeasti Kilgerille, Kilger hakeutuu vetopaikkaan, puti lähtee. Hyvin on kuitenkin Lalin etunurkassa ja nyt on pelissä vauhtia yhtäkkiä, sitä tulee lisää. Yashin lyö kiekon luukulle, Alfredsson on pelannut pitkää vaihtoa. Yashin lyö kiekon päätyyn, paikalla on Brisebois ja tämä avaa nopeasti. Nyt on menossa jälleen Petrov. Hänet pysäytetään. Jamie Riversin avaus. Jälleen Daniel Alfredsson, Senators kapteeni. Ja näin paitsio ja tässä Chad Gilger, joka sai sormilleen Jason Yorkilta jokin aika sitten pahan näköisesti, mutta ilmeisesti vammoja ei tullut ja Gilger on jälleen pelikykyinen. Tässä Martin Havlat. Omea sukellus luukulle ja nopeasti käyvät myöskin Daniel Alfredssonin kädet. Näin pommittaa Kilger, joka makseli siinä kalavelkoja Jason Yorkille. Se siitä iskusta, mutta taklaus oli kuitenkin komea. Eikä joukkue kärsi siitä lainkaan. Kolmannessa erässä antaa nyt valmentaja Michel Therrien peliaikaa tälle Lindin porukalle oikein kunnolla. Lind putsaa kiekon pois siitä omalta maaliltaan ja lähtee saman tien nousuun. Matt Higgins pysäytetään kevyen näköisesti keskialueella. Näin peruttelee Juha Lind jälleen omalle siniviivalleen. Ja Lind saa katkaistuksi tämän Senators-pyristyksen. Wade Redden ja väylä on hänelle auki. Colin Forbes pitkästä aikaa jäällä, hänen lävärinsä menee kuitenkin ohi maalin. John Emmons. Forbes, Roy ja Emmons. Siinä on ketju, jota ei paljon ole tässä pelissä käytetty. He ovat pari kertaa erässä olleet jäällä. Ja Kunek pelasi toisessa erässä hyvin paljon, vähemmän tässä kolmannessa.
Puhti on poissa Senatorsilta. Montreal sen sijaan pelaa hyvällä itseluottamuksella ja hyvällä fiiliksellä. 3-0 tilanteessa, sillä ei suurempaa hätää ole. Pitääkö Theodorin nolla? Siinä on tämän hetken ehkä jännittävin kysymys. Roy pistää kiekon Theodorin saakka, sieltä se käy hakemassa Brisebois. Brisebois nosto. Kiekko pomppivana Jason Yorkille, joka avaa nopeasti. Uudelleen Brisebois saa nopean havlatin niskaansa. Hossa ampuu, Theodore pudottaa kiekon Briseboisille. Ja rohkeasti lähtee Brisebois liikkeelle. Hossa karvaa kiekon. Paikalla on Radek Bonk. Bonkin jättö epäonnistuu ja Phillipsin ohi vetää Darby kiekon keskialueelle. 5 minuuttia on peliaikaa jäljellä. Jason York. Phillips. Uudelleen York. Ja puolustaja pari pelaa kahdestaan kiekkoa ja sen jälkeen vauhdissa Hossa. Bonk vastaan Puli. Rivers poikittain. Alfredson nousee hyökkäysalueelle, pitää taitavasti kiekkoa. Kilger ahdistelee jälleen. Mukava torjunta Theodorilta. Jassin ampumaassa McEachern ottaa kiekon, mutta Alfredsonin syöttö taaksepäin. Rivers ei saa kunnolla kiekkoa haltuunsa. Redden. Ja kiire on jälleen, kun Petrov painaa kiekon perään. Koivun ketju jäällä. Nyt sinne vaihdetaan taas Lindin kenttä. Näin Juha Lindille tarjotaan paljon peliaikaa tässä kolmannessa erässä ja nyt odotetaan vain tietysti onnistumista hyökkäyspäässäkin. Ketjun hommana on tietysti jarrutella ennen kaikkea vastustajan menoa. Sheldon Surrey. Ja kuten kuvasta näkyy, Canadiensilla ei ole kiirettä mihinkään. Higgins. Lind oli hyvin luukulla. Fisher nokilleen. Satlivi tulee paikalle. Nyt näyttää vaaralliselta tämä hyökkäys ja kiekko on maalissa. Komeasti tehty osuma. Maalintekijänä Shane Knighty, puolustaja nousee komeasti maalille ja saa herkutella takatolpalta kiekkoon sisään. Wilson ja Martin ovat tietysti tyytyväisiä tähän. Puolustaja Shane Knighty tekee toisen osumansa tällä kaudella. Shane Knighty nousee luukulle kuin varkain. Kuvan ulkopuolelta hän hiipii sinne ja pistää kiekon sisään numero 3-1. Näin Lindin kenttä joutuu ottamaan tästä miinuksen. Siinä kahdesti jäähyllä istunut Shane Knighty, Fisher ja Duckel ovat maalin syöttäjät. Numerot 3-1. Se Theodorin nollasta. Knighty maalintekijä, Fisher, Duckel maalin syöttäjät. 3 minuuttia peliaikaa jäljellä ja nyt alkaa varmasti puntti tutistaa Montrealin puolustajilla. Takki alkaa olla tyhjä, 2 ottelua vuorokauden sisään ja viimeisillä hetkillä naksahtaa 0 rikki ja nyt Ottava lisää luistelua. Se on selvää, että nyt nähdään kuumia hetkiä vielä tämän ottelun kauniiksi lopuksi. McEachern jaksaa pahtaa. McEachernilta syöttö taaksepäin. Nyt on takaa jo alkanut. Rivers vaikeasta paikasta syöttö Reddenille ja maalivahti Jose Theodore uudettaa yleisöä. 2 minuuttia 14 sekuntia peliaikaa jäljellä.
2.14 jäljellä ja näin valmentajakaksikko Jacques Martin, Roger Nilsson teki ratkaisunsa. Nyt pelataan 6-5 vastaan ja vierasjoukkue Ottawa Senatorsin maali ammottaa tyhjyyttään. Lalim ulos ja 6. mies jäälle. Aloitus Montrealin päädystä 2.14 jäljellä numerosta 3-1. Kaikki yhden kortin varaan. Valmentajakaksikko tekee rohkean ratkaisun ja se on varmasti se, millä joukkue joko saa sen mahdollisuutensa tai kuolee lopullisesti. Kiekko ei pysy hyökkäysalueella. Redden ei saa sitä ennen siniviivaa kiinni ja näin tilanteesta syntyy paitsio. Lalim takaisin luukulle, mutta todennäköisesti hän ei siellä kauan viihdy. Siinä muutama sekunti livahti. Pari minuuttia siis peliaikaa jäljellä. Linden vie aloituksen Montrealille. Redden. Rivers. Tasa 2 minuuttia peliaikaa jäljellä. Ja Montreal tekee hyvin töitä. Raavi karvaa rajusti, mutta nyt lähtee Senators hyökkäys käyntiin. Viimeiset 2 minuuttia jo käynnissä. Marian Hossa lyö kiekon päätyyn. Surrey lyö kiekon katsomon puolelle ja Theodore on pelannut hyvän pelin tänään. Lalim saa katsella vaihtoaitiosta loppuhetkiä. Ja Jacques Martinin riskinotto jatkuu. Aloitukseen uudelleen Sean McEacher. Ja vastassa jälleen Trevor Linden. Edellisen aloituksen vei Linden. Linden ottelun sankari, hän on ollut mukana kaikissa Canadiensin 3 maalissa. 2 syöttäjänä ja 1 teki itse. McEacher puolestaan oli viime kaudella Senatorsin paras maalintekijä. Ampui 29 osumaa. Redden vaarallisesti tulee tämä hyökkäys maalille, mutta Montrealin onneksi se ajautuu kulmaan. Ruuhkasta kiekon ottaa Rivers. McEacher kiekon perään ja näin tässä hyvänäköinen tilanne, josta kuitenkaan ei sen kummallisempaa synny. Pikku paniikissa Montrealin puolustus. Ja sekunnit alkavat käydä vähin. Tässä Redden menettää kiekon ja siinä on ratkaisupaikka, kiekko maaliin. Ja todellisten töppäilyjen kautta Patrick Poulin saa ratkaista ottelun lopullisesti. Numerot 4-1. Patrick Poulin ja numerot 4-1 Canadiensille ja yleisö, joka ei ole herkutellut riemun hetkillä kovinkaan paljon viimeisten kausien aikana, saa nyt nauttia tästä viikonlopusta täysin siemauksin. Eilen kaatui Capitals, tänään kaatuu Senators. Wade Redden tarjoilee paikan ja uuden paikan oikeastaan tarjoaa siinä vielä Daniel Alfredsson eikä Poulin erehdy. Ajassa 59.02, 4-1, 59.02, 4-1 maalintekijänä Patrick Poulin ja maali oli hänelle vasta kauden 4. Mies tuli 3 vuotta sitten Tampa Bay Lightningista. 9. NHL-kausi on menossa Poulinilla. Ja siinä veto päättyy ja viimeisiä hetkiä eletään tässä ottelussa, jossa Montreal ottaa 2 pistettä ja sen pistesaldo 52 pelistä on 42. 82 kierrosta runkosarjassa pelataan ja yleensä playoff-peleihin on riittänyt piste per peli tahti. Aina näin ei ole, varsinkaan nyt kun jatkoajalla
häviäjäkin saa pisteen ja voittaja 2 pinnaa. Siinä kolautti Alfredsson tolppaa. Tämä kavalkadi on kunnianosoitus Jose Theodorille. Robida siirtää kiekon keskialueelle. Schneidi joukkueensa ainokaisen tekijän poputtaa kiekon Theodorille ja Molson Centerissä yli 20 000 katsojaa nauttii näistä viimeisistä hetkistä. Pisteet jäävät Montrealiin ja numerot ovat 4-1. Maalintekijät Trevor Linden 1-0, Saku Koivu 2-0, Patrice Brisbois 3-0, Shane Schneidi 3-1 ja Patrick Poulin loppunumerot tyhjään maaliin numerot 4-1. Tyytyväisiä ilmeitä punapaidoilla. Montreal ansaitsee voittonsa tästä ottelusta. Se on ollut selvästi parempi. Se on pelannut erittäin hyvän ottelun, kovalla tsempillä voittanut Senatorsin, jotka ovat jollain lailla vaikuttaneet tässä pelissä väsyneiltä. Senatorsilla kuitenkin 65 pistettä ja edelleenkin se on idän kärkijoukkueena. Montrealilla pisteitä on 23 pistettä vähemmän, mutta se jatkaa taisteluaan